Terve vain, minä olen Jeff Rakemre ja tervetuloa Yoshi's Woolly Worldin pariin. Jatketaan siitä, mihin me ollaan viimeksi ajatellut 4-7. Joten, let's go, Yoshi Princess out. Tää ei vissi ollut mikään vaikea kenttä, en ainakaan muista. Ja jatketaan yhäkin siinä samasta rekordoissessiosta oikeastaan kuin toi edellinenkin jakso. Että meidän yleensä, niin. En yleensä kun me nauhoitan, niin me nauhoitan kerralla kokonaisen worldin, enkä niinkään yhtä vaan ehkä jotain yhtä tiettyä jaksoa. Noin. Nyt se putoaa siitä. Me saadaan sieltä isompi pallo. Mitähän täällä muuta? Eteenpäin. Mennään ylös. Koska minä en tiedä, että missä kohta me tarvitaan tuota. Näin. Näin mennään vaan läpi. Mitä täällä on muuta? Noin, ylös. Menee yl hetki, että meikälä niin. No niin, mennään eteenpäin. Ehkä se auttaa vähän. No niin, nyt ollaan jossakin tämmöisessä. Au. Noin. Yritys on aina pitää niin mahdollisimman lyhyenä nämä jaksot. Jos mä en pysty yhtäkkiä sanomaan jotakin tiettyä asiaa, niin mulla on tosi vaikea nykyään oikeastaan sanoa mitään näistä joistain asioista näissä pelattavissa peleissä. Koska yleensä mä keskityn siihen, että niin mä saan suoritettua sen kentän, koska sehän tässä onkin mulla. Noin, nyt ollaan tuolla taas kenttä läpi. Sitten vielä on yksi kenttä tähän pelikertaan. Noniin, mene. Yoshi's Princess out meni siinä. Mut sen mä muistan, että siis se bossikenttä, mikä meillä on tulossa tässä, niin on aika... Tai tässä nyt seuraavana, niin on aika vaikea. Tää ei se nyt niin vaikea ollut kuin se edellinen, mutta niin... Aika tarpeeksi vaikea.
Naval Piranha Sewer, eli me tullaan tapaamaan meidän näitä uusia sillä tavalla on uusi bossi, että niin se ei ole palava koira, se ei ole mikään lintu se on, eikä se ole semmonen mikään vitun kuumba. Eikö se ole kuupa, vaan se on vitun piranha-pläntti, mikä on vaan helvetin tyhjymä. Joo. Startto. Joo. Noin. Nouse. Haista sinä vihreä piraaja paska. No niin. Ai saatana. Kuo. Me vittuu sit. Au. Jaha. Kuolema korjasi tiinä kentän alussa. Katsotaan, että miten tämä nyt pärjääntyy. Nää saatan joutua tekemään vähän mielenkiintoisia ratkaisuja noiden kahden viimeisen kentän kohdalla, kun tässä on tuota... Alkaa tuo joulu uhkaavasti lähestyä, että pitääkö mun tehdä 24 jakson. Että teenkö minä sitten tuota... Viimeisen jakson kohdalla sitten semmosen hauskan poikkeuksen, että koska se on jouluaattojakso, niin se pitää olla... Niin se olisi sitten... Ekstra pitkä, eli siinä olisi tää viimeinen Yoshi's Woolly World-mappi, jos sitten niin kokonaisuudessa on yhdessä jaksossa. No niin. Mennään tästä vaan ja... Niin. Mennään eteenpäin. Minä kommentoin vasta sitten, kun tulee sellainen hetki, että mulla on oikeasti jotakin sanottava tästä. Että mä en niinkään keskity siihen kommentaariin, vaikka siihen pitäisi keskittyä silleen 70% kommentaariin ja 50% pelivideota. Joo, mutta mä en ole hauska tyyppi, mutta mä olen suorittaja enemmänkin, mä olen huomannut sen. Kun mä lähden tekemään pelivideoita, niin mä olen suorittaja enemmänkin. Au. Noin, ylös. Putkeen, noin. Hieno. Au. Nöf. No niin, mene. Noin. Ylös. Hyppy. Aha. Kolme palloa, kiva.
Noin, nyt sä kuolet. Nyt se kärsii. Nyt sä kärsit. Silleen. Tässä on niinku... Tässä on niinku meidän tämmönen... Au! Perus mustalaisia ossi kylläkin nyt. Nyt on kyllä... Ai. Au. Tää peli! This game! Mä yritän suorittaa. Noin. Okei. Näin yritetään tota. Tässä samaan aikaan suorittaa näitä. Noin. Joku oli siinä. Tuleeko sieltä jotakin sydämiä? Ah, sieltä on kukka. Mitä sieltä tulee? Tuleeko sieltä sydämet? Huh, kiitoksia. Niitä tarvitaan. Ahaa, noin. Tuhottu. Ylös. Seuraava checkpointti. Siitä kolmet sydämet. Tää oli tämmönen mielenkiintoinen tämä pusle, että... Se piti muistaakseni mennä tää oranssiin ensin. Joo. Oranssiin ensin, sitten tähän vihreään. Sitten tänne ylös. Ja tänne. Joo. Näin se menikin. Sitten tota... Noin. No mitä vittua mä tein nyt? Kyllä mä tein. I made a funny one. Eli pitää mennä alas. Vetää toi putki helvettiin tosta. Oi vittu. Okei. Hetkonen. Niin joo, tää piti tehdä näin. Näin. Joo. Noin. Tish. Noin.
noin. Nyt mennään eteenpäin. Bonk. Yrityksenä on pitää tota... Niin. No niin, kuka sinä olet? How dare you come this far? How dare you, I say? Wake up, Naval Piranha. It's supper time. The main course is yours. Bon appétit. Bon appétit! Huge! Noin, pamahtaa. Noin. Hylkää se ulos sinne. No niin. Aha. Pamahti sitten. Löykkyydään sivulta vaikka. Pum. Noin. Hylkäisi taas niitä stimantteja ulos. No niin, oho. No nyt on hardcore, nyt on hardcore meinaa aina. Nyt mitä sieltä nyt tulee? Ai. Ai, nyt sattui pahas. Se sattui Josi ja Pylly. Mä uskon, että mä leikkaan siihen kohtaan, kun mä oon tuolla boss fightissa, joten nähdään pian. Tai nähdään ihan sekunnissa. Tiedämme low modista. Okei. Joten, olemme back. Joten jatketaan siitä, mihin me jäätiin tuossa tuon bossin kanssa. Nyt me tuhotaan se. Okei, Naval Piranha. Mä katson nyt tuon myös. Aha. Noin, ota siitä. Noin, siinä sulla. No niin, ensimmäinen kierros on siinä. Noin, sinä otat siitä. Siinä sulle. Sieltä tulee seuraava. Hmm.
Noin, se kuoli siinä. Eli, kiitoksia kun katselitte. Minä olen Nefer Akemera. Ja mä nähdään taas ensi kerralla. Se on morjentes. Perjantai-torstaina. Sama aikaa.